Terve. Sitten suomalaisen menestysreseptikilpailun vuonna 2023 voitti veljekset Mattila. Ja mä en tiennyt tämmöisestä kisasta ollenkaan. Tätä on ollut televisiossa ja sitten oli Aamulehdessä juttua. Ja satuin meneen sitten torstaina, kun tämä tuli viime viikolla, niin markkinoille, että veljekset Mattila, siinä on kolme eri tuotetta, mutta mä sitten ostin tämän kanajutun ja siinä oli sitten savustettu juusto, yksi oli niinku vegaaninen ja sitten oliko se kolmas, niin mä en ole ihan varma, oliko se härkäjuttua tai muuta, mutta mä otin kuitenkin tämän kananjutun punaisella riisillä. Ja tämähän sitten toimitusjohtaja veljekset Mattilan, niin melkein päästi itkuun, vaikka ne oli ennakkosuosikkeja, siis sillä, että luki Aamulehdessä, että itku oli lähellä voitosta. Ja tätä on sitten niin kuin joka Prismassa Inaria myöten. Inarin salessa on niin kuin pohjoisin paikka. Tämä tuli kerralla niin kuin joka paikkaan. Ja täytyy sanoa, että mä olen veljekset Mattila siellä tehtaan myymälässä, niin käynyt monet kerrat ostamassa sieltä tiskiltä. Siinä on kahvila myös yhteydessä ja siellä lounaankin kai nykyään. Ja ostamassa kaikkea basramilihaa ja tämmöistä kaikkea, mitä ei niinku oikein tarvitse saada mistään. Ja se on sillä lailla tuttu paikka ja siellä on aina ollut laadukasta tavaraa. Ja en tiedä sitten, tuskin tästäkään pettymys tulee. Katsotaan vähän, mulla on tuossa sitten Aamulehden jutusta, niin pikkasen niin kuin kilpailun tuomareina toimivat S-ryhmän päivittäistavarakaupan johtaja Sampo Pälysaho, kokki Jyrki Sukula Finlaysonin luova johtaja Jukka Kurttila ja tuotekehitysyhtiö Foodbestin tutkimusjohtaja Suvi Luoma. Tosiaan siinä on aika sillai nämä tuomarit ollut asiantuntevaa joukkoa. Mutta ei mitään, niin katsotaan vähän vielä toi tuotejuttu tosta. Tarvitsisi hankkia varmaan uudet silmälasit. Tällaista. Tuoksu on kyllä niin kuin ihan houkutteleva. Maistetaan sitten tapani mukaan pikkasen kylmänä. Kyllä tässä ainakin kylmänäkin on hyvät mausteet tuossa riisissä, että maistetaan sitten tätä kanaa pikkasen. On ainakin mureeta. Tää on kyllä niin kuin semmoista lievää savunmakuakin tässä. Mutta ei mitään, niin laitetaan mikroon sitten ja maistetaan lämpöisenä. Aina vaan paranee tuoksu, kun se on lämmintä. Maistellaan nyt sitten hiukan tuosta. Maku tietenkin parani huomattavasti siis. Tässä riisissä on kyllä hyvät mausteet ja tää on niin kuin ihan ensuutuntuma jo niin kuin tosi hyvä. Onhan tämä kanakin on varmaan hiukan savustettua sillä, että tämä on ihan eri makusta kuin noissa, mitä mä oon tehnyt jotain kanajuttuja, niin siis
sillä, että minusta tässä on sellainen savun maku, mutta eihän se kyllä niin kuin siinä aamulehden jutussa oli, että savusta mä oon 24-7 siellä niin kuin ollut käytössä. Mun käsittääkseni ne on lähinnä tehnyt niin kuin makkaroita ja tämmöistä siis lihaa, että ne ei ole tehnyt. Tämä on mun mielestä niin kuin ensimmäiset valmisateriat, mitä nämä on valmistanut, että varmaan siellä onkin ollut käytössä savustama 24-7, kun koko maanlaajuisesti yhtäkkiä sitten laitettiin niin kuin kauppoihin. Tosiaan, jos liikutte Ylöjärvellä päin joskus sillä vaikka vähän kauempaakin tuli sitten, niin siellä on kyllä se tehtaan myymälä semmoinen, että siellä kannattaa käydä. Kävi tosiaan hyvä tuuri, kun satuin meneen tuohon Prismaan just silloin, kun siellä oli tuoteesittelijä. Ja tämä oli just silloin tullut markkinoille, se oli muistaakseni toinen päivä toista nyt tänä vuonna, niin, tai siis viime viikolla. Niin mä en ehkä välttämättä olisi tätä heti sitten sieltä hyllystä huomannut. Ei se ihme ole, että tää on voittanut kisan siis nämä tuotteet siinä mielessä, että kyllä nämä on ihan 6/5. Kyllä tämä kana on kyllä siis erinomaisen hyvää. Ihan siis loistavaa verrattuna noihin, mitä yleensä on valmisuudessa tuo kanaa. Tässä on 280 grammaa ja katselin sitä hiilariarvoa, niin tästä tulee suurin piirtein semmoinen, mitä ateriassa joku 500 kilokaloria, niin tämä on just semmoinen sopiva. Ja sitten ei tule tiskiä, kun tämän voi lämmittää tässä. Täytyy kyllä jossain kohti maistaa ne pari muutakin, mutta tästä sai niinku sen esimaun, että tietää, että sitten on kyllä ne muukin varmaan ihan yhtä hyviä. Googlatkaa se veljekset Mattila, niin pääsette niiden sivuille, niin siellä on aika paljon tietoa KO-firmasta, että mitä kaikkea sieltä löytyy ja niin poispäin, että ja mä en ole ihan varma, onko niillä verkkokauppa, mutta voi olla, että mä muistan väärin. Kyllä tosiaan mä suosittelen maistaan tätä, siis ette varmaan pety siinä mielessä, että tää on kyllä niinku niitä kans yksi semmonen valmisruokien aateli tällä hetkellä. Ja tätä tosiaan löytyy varmaan joka Prismasta, että kyllä mä niin kuin vahvasti suosittelen ja mulla menee kyllä jatkoon, ettei siinä mitään siis. Tää on yksinkertaisesti hyvä plus. Mutta tämmöstä tällä kertaa sitten ja kiitos kun katselitte ja palataan seuraavien videoiden parissa ja ei muuta kuin morjens.